TVO:n Olkiluotoon tilaama uusi EPR-tyyppinen ydinvoimalaitos on Framatome ANP:n ja Siemensin kehittämä. Laitosyksikön teknologia perustuu uusimpiin käytössä oleviin ranskalaisiin ja saksalaisiin ydinvoimalaitoksiin. EPR on edistyksellinen turvallisuuden, käyttövarmuuden, ympäristönäkökulmien sekä kilpailukyvyn osalta. Laitoksen suunnittelussa on huomioitu käyttökokemukset, joita on hankittu suuresta osasta moderneista käytössä olevista ydinvoimalaitoksista ympäri maailmaa. Reaktorirakennuksen perustuksena on 3 metriä paksu teräsbetonilaatta. Reaktori sydän sijaitsee paksuseinäisessä teräksestä valmistetussa paineastiassa. Tämä on tuettu betonirakenteella, jota kutsutaan reaktorikuiluksi. Ydinreaktio kuumentaa reaktorisydämen läpivirtaavan veden. Vapautunut lämpö siirretään höyrystimiin. Primääripiiri sijaitsee kaasutiivissä suojarakennuksessa. Yksi EPR:n vahvuuksista on sen tarjoama aiempaa parempi suoja vakavien onnettomuuksien varalta. Reaktorirakennuksessa on erityinen tila, johon sulanut reaktorisydän kerääntyy, jos vakava onnettomuus sattuisi. Kaikki EPR:n turvallisuusjärjestelmät, jotka käynnistyvät onnettomuuden sattuessa, on jaettu 4 rinnakkaiseen järjestelmään. Kukin näistä pystyy suorittamaan turvallisuustoiminnot itsenäisesti. Erityisenä varotoimenpiteenä turvallisuusjärjestelmät on sijoitettu 4 erilliseen rakennukseen samanaikaisen vioittumisen välttämiseksi. Reaktorirakennuksen, 2 turvallisuusjärjestelmärakennuksen ja polttoainerakennuksen ulkorakenteet ovat paksua teräsbetonia, joka kestää muun muassa ison matkustajakoneen törmäyksen. Verrattuna uusimpiin toiminnassa oleviin reaktoreihin EPR tarjoaa huomattavan säästön sähköntuotantokustannuksissa. Ylläpito on helpompaa ja käytettävyys parempi, onnettomuusriski on pienempi, eikä mahdollinen onnettomuus aiheuta vahinkoja laitoksen ympäristölle. Lisäksi laitoksen uraanin kulutus on pienempi ja se tuottaa vähemmän pitkäikäisiä radioaktiivisia jätteitä megawattituntia kohden. Edistyksellinen ja kasvihuonekaasupäästötön TVO:n uusi EPR on valmis vastaamaan lisääntyneeseen sähkön tarpeeseen.